Katseenseurantamenetelmää käyttävät tutkimukset on perinteisesti toteutettu laboratorio-olosuhteissa. Tällaiset olosuhteet ovat turvalliset, sillä tutkija tietää, ettei mikään ylimääräinen tekijä pääse vaikuttamaan koetuloksiin ja tilanne on kaikille osallistujille samanlainen. Jos haluaisin esimerkiksi tutkia, miten kaksi soittajaa toimivat yhdessä konserttitilanteessa, en voi tuoda konserttisarja laboratorioon, vaan minun pitää viedä laboratorio konserttisaliin. Tällaisiin tilanteisiin soveltuvat liikuteltavat mobiilit katseenseurantalaitteet. Yksi esimerkki näistä on katseenseurantalasit. Ne ovat kevyet ja kätevät käyttää. Jos haluaisin vaikkapa tutkia opettajaa luokkatilanteessa, voisin pistää hänen päähänsä katseenseurantalasit ja hän voisi toimia luokassa aivan kuten hän toimisi normaalistikin. Uusinta teknologiaa edustavat virtuaalitodellisuuslaitteistojen yhdistäminen katseenseurantateknologiaan. Nämä laitteet ovat vasta alkutekijöissään. Niillä on kuitenkin lukuisia kiinnostavia käyttömahdollisuuksia. Liikuteltavat laitteet ja virtuaalitodellisuuteen yhdistetty katseenseurantateknologia tuovat siis lukuisia uusia mahdollisuuksia katseenseurantateknologian hyödyntämiseen tutkimuskäytössä. Ne eivät suinkaan korvaa perinteisiä laboratoriolaitteita, jotka edelleen soveltuvat kaikista tarkimpiin mittauksiin. Ne kuitenkin mahdollistavat sen, että voimme tarkkailla ihmisiä heidän normaalissa ympäristössään tai laatia virtuaalimaailmaan ympäristöjä, jotka ovat kaikille samanlaisia.